Okei, nyt mulla on tässä se MV-lehti auki. Niin, tässä puhutaan, että on epäiltynä lapsen seksuaaliseen hyväksikäyttöön. Hurst on ilmestynyt aamu 8 tytön koululla ja keskustellut tämän kanssa. Hurst on ilmoittanut olevansa hotellissa. Asiasta on kirjattu rikosilmoitus lapsen seksuaalisen hyväksikäytön yrityksestä. On ilmoittanut olevansa hotellissa. Eihän se tullut ilmoittamaan mulle, että se on hotellissa. Tulkinnanvarainen asia, jos minä kysyn ihmiseltä, missä sinä yövyt, ja hän sanoo, että no tuolla hotellissa. Joo, mutta siis minuahan ei myöskään siinä kuultu. Asiassa saadun selvityksen perusteella on todennäköistä, että Hursti on matkustanut Helsingistä tavatakseen seksuaalisessa tarkoituksessa alaikäistä. Ja mistä tämä on repästy? No, se on se tutkinta, kato kuitenkin taustalla. Siellä ei ole tehnyt työnsä hyvin syyttäjän. Hurstin käytös aiheuttaa pelkoa. Kyllä. Niin kuin minussakin lukisi tässä, että aiheuttaa pelkoa. Ja Hurstin kuulustelukertomuksen perusteella on syytä epäillä, että hän pyrkisi jatkossakin seksuaaliseen kanssakäymiseen alaikäisen kanssa. Katoitteko te nämä? Ei ole nähty sitä. Hurstin kuulustelu. Okei. Okay. Ja sitten nämä artikkelit, niin näitä on täällä 1, 2, 3, 4, 5. Niin, mutta se itse alkoi vainoamaan. Häh? No siitähän laitettiin tänne nettiin se juttu, äiti. Ja sit se rupesi laittaa niitä viestejä. No. Niin? No mut eihän se sit silleen mene, että hän on alkanut ensin. Et meillähän se niitä viestejä laittoi juu. Ei kun se laittoi sinne lehteen. Eiks lehti tehnyt ekaksi ne artikkelit? Niin, siis yhden artikkelin. Kyllä. Sitten, kun se alkoi vainoamaan Jossa syytettiin pedofiiliksi siinä yhdessä artikkelissa. Vähän vaan vihjatti. Mitä se lehti tekee. No kuuntelepa mitä tää vähän vaan vihjaus on. Tää on, että... Voi vittu, missä se täällä on? Pedofiliasta syytetty. Minä olen vastuussa siitä. Valokuvia pedofiliasta syytetystä Christian Hursista häiriköimässä Ricky Sorsan hautajaisia. Pedofiliasta syytetty Christian Hursti häiriköi Ricky Sorsan hautajaisia. Katso video. Osuja upposi. Ilmoittautuiko Christian Hursti pedofiiliksi? Christian Hursti teki rikosilmoituksen MV-lehdestä. Johanna Christian Hursti on syytteessä 13-vuotiaan tytön seksuaalista hyväksikäytöstä. Katso valokuvat ja videot. Ja niin edelleen. No kuka ton ois tonne laittanut? En sano, että sinä, mutta niinku, onko se joku sun kaveri? Minä epäilen, että Hursti itse on. Ai laittanut, että monet ihmiset näkee, että hän on hyväksikäyttänyt, niinku, että sen maine menee. Äiti, No, että se ei jäisi kiinni. Että se voisi sanoa, että se on jo kärsinyt tuomionsa, kun se on laittanut se MV-lehteen. Se on varmaan laittanut sen kaikkiin lehtiin ja MV on ainoa, joka on suostunut sen ottamaan. Varmaan mä uskon, Helsingin että se on Sanomiinkin. joku meidän tutuista. Niin, joku tyyli Nillu mun